Sovittiin niin, että mä aloitan, pidän noin ensimmäisen 15 minuuttia mun agendalla. Ehkä vähän, no siis hyvin paljon samoja asioita, mitä Rauma tuossa äsken esitteli, mahtavaa duunia siellä tehty. Mutta ehkä vähän yleisemmälläkin tasolla, että minkälaisia osaamismerkkejä tai materiaaleja olisi ikään kuin hyvä sitten näistä osaamisen kuvauksista tehdä. Eli tämmöistä yleistarkastelua, ihan muutama dia. Ja sitten esittelen Salon tällä hetkellä valmiina olevia materiaaleja ja sitä alustaa, jota me Salossa käytetään, eli opentunti.fi-alustaa. Ja sitten luontevasti herra opentunti Ruskolta, eli Janne, jatkaa sitten Ruskon vastaavia ratkaisujen esittelyä, mutta samalla alustalla, eli siellä opentunnissa pysytään. Mä pistän tuosta itse asiassa nyt omaa kameraani tylysti kiinni ja pistän näytön ja pistin itse asiassa näköjään mikrofonin kiinni enkä kameraa, mutta nyt pitäisi olla niinpä, että kamera kiinni ja mikki auki ja dian esityksenkin pitäisi näkyä. Eli tosiaan se yleisemmällä tasolla, mitä tässä nyt ollaan Salossakin mietitty, että miten ne ikään kuin yleisen tason osaamiskuvaukset sieltä, uudet lukutaidot tai niin kuin kuvauksista saadaan konkretisoitua tämmöisiksi osaamismerkeiksi, joita sitten eri luokka-asteilla harjoitellaan, niin siitä näkökulmasta nyt ensin yleisesti muutama ajatus. Ja tuossa ensimmäinen dia, eli se, mikä pohdinta ja konkretisointi sitten joka kunnassa ja kaupungissa tietyiltä osin on ehkä pakko tehdä kaupunkikohtaisesti, niin on juurikin tämä, että jos vaikka uudet lukutaidot osaamiskuvauksessa todetaan, että oppilas tuottaa monimediaista esitystä tai visualisoi tietoa, niin totta kai meidän täytyy sitten pohtia Salon tapauksessa ja jokaisen kaupungin erikseen, että mikä on se toimintaympäristö, missä me nämä asiat käytännössä harjoitellaan ja toteutetaan. Eli mikä on se pilviympäristö, onko se Microsoft, onko se Google, onko siinä välissä vielä joku työpöytäpalvelu tai learning management system tai joku muu vastaava, millä laitteella tehdään, onko meillä iPadia, onko meillä Windows-läppäreitä, onko meillä Chromebookkeja, no millä sovelluksilla, siihen nyt tietenkin aika pitkälti määrittää tilanteen juuri se, että onko meillä Microsoftin vai Googlen palvelut käytössä. Ja sitten vielä oikeastaan se kaikkein tärkein asia. Pitäisi olla vielä jotenkin pedagogisesti perusteltua työtapaa ja sisältöä ja toimintaa niihin osaamismerkkeihin harjoiteltaviin taitoihin liittyen. Ja koko tämän näiden kaikkien neljän asian läpikäynnin jälkeen sitten syntyy osaamismerkki tai yksittäisiä osaamismerkkejä, jotka sitten pitävät jokainen osaamismerkki sisällään sekä oppimateriaalin oppilaalle että sit ohjeet ja toimintamallit opettajille. Eli tämä on tavallaan se konkretisointi, mikä meillä on Salossa prosessi, mikä olemme tehneet jokaisen osaamismerkin kohdalla, että olemme muuntaneet uudet lukutaidot osaamiskuvauksen konkreettiseksi oppimisen kohteeksi eli osaamismerkiksi. Ja Salossa meillä oli se lähtötilanne, että meillä oli alakoulun merkit jo jollakin asteella valmiina itse asiassa ennen kuin uudet lukutaidot kuvauksia edes julkaistiin. Ja nyt sitten tämän hankkeen avulla meillä on kaksi yläkoulun opettajaa, jotka tuottaa yläkoulun merkistöjä ja päivittää alakoulun merkkejä. Ja sitten meillä on yksi esiopettaja, esiopetuksen opetushenkilöstöön kuuluva, joka sitten tuottaa sinne niitä vastaavia osaamismerkkejä. Eli tämä on tämä meidän hankkeen tilanne. Okei. Minkälaisia näiden osaamismerkkien pitäisi sitten olla? Ja niin kuin tiedetään, niin kun meillä on iso kasa osaamismerkkejä, niin niistä muodostuu sitten tämmöinen osaamispolku tai taitokartta tai vastaava. Totta kai me jaetaan osaamismerkit aihealueisiin. Tässä näkyy itse asiassa Salon aihealueet, mitkä on siis väliotsikoina eri kuin mitä tuolla uudet lukutaidot, ne osaamisalueet on, mutta selkeästi nähdään, että kyllä ne uudet lukutaidot asiatkin näihin meidän aihealueisiin aika luontevasti solahtaa, eli siellä on monessa näissä asioissa sitä omaa tuottamista, on ihan perus TVT-taitoja, on myöskin medialukutaitoa ja ohjelmoinnillista ajattelua ja muuta, mutta nämä on nyt ne meidän ikään kuin aihealueet, miten me ollaan tämä meidän osaamismerkit ryhmitelty. Ja yhtä itsestäänselvä on tietenkin se, että osaamismerkit pitää vuosiluokkaista, eli just niin kuin Raumankin esityksessä varsin loogisesti todettiin, että oppimisen kartuttaminen eri osa-alueilla pitää olla tietenkin kumulatiivista, ja se kumulatiivisuus konkretisoituu siihen, että meillä on vuosiluokkaistettu nämä osaamismerkit.
Ennen kuin mä menen pidemmälle, niin mä näytän nyt ihan tämmöisen PDF-sisällysluettelon Salon osaamismerkeistä. Eli tässä näkyy nyt nämä äsken näytetyt 6 väliotsikkoa, ja tämä on nyt ykkös-kakkosluokan listaus meidän tämänhetkisistä alakoulun osaamismerkeistä. Kolmos-nelosella samat väliotsikot, mutta sitten kumulatiivisesti edetään niin kuin näissä yksittäisissä merkeissä taas taitoja eteenpäin. Ja vielä sitten vitos-kutosen vastaavat merkit. Samat väliotsikot, mutta itsessään yksittäiset osaamismerkit etenevät kumulatiivisesti loogisesti eteenpäin. Huomaatte myös, että meidän jokainen osaamismerkki on tällä tavalla jaoteltu joko taidoksi tai tehtäväksi. No, osamerkeistä on molempia yhtä aikaa. Eli nimensä mukaisesti taidossa harjoitellaan joku hyvin kapea-alainen yksittäinen TVT-taito, ja sitten sitä seuraava tehtävä osaamismerkki pitää sitten sisällään sen kyseisen taidon soveltamisen käytäntöön jossakin tietyssä oppiaineessa, jossakin tietyssä konkreettisessa oppimistilanteessa. Eli tämän näköinen on tämä meidän osaamismerkeistä koostuva taitokartta tai osaamisen polku. Palataanpa tuonne diaesitykseen. Rauma hyvin jo totesikin, että niiden materiaalien täytyy olla superselkeitä ja laadukkaita, havainnollisia, jotta niitä voi käyttää opettajat oppitunneilla ihan lennostakin ilman aiempaa perehtymistä. Ja ihan samaan lopputulokseen me ollaan tultu Salossa, eli hyvin samanlaisia kuvakaappauksia, nuolia, ympyröintejä, lyhyitä tekstiohjeita on meidänkin ohjeet pitää sisällään kuin mitä Raumallakin oli. Me ollaan itse asiassa tehty vielä semmoinenkin yksinkertaistus, että siinä missä esimerkiksi Rauman DOCS-ohjeet ykköskolmoselle oli kaikki ikään kuin samaa dokumenttia, niin me ollaan vielä pilkottu joka ikinen asia niin kuin omaksi erilliseksi osaamismerkiksi, niin kuin äsken tuosta meidän listauksesta varmasti huomasitte. Ja tämmöisen yksittäisen osaamismerkin ja siihen sisältyvän oppimateriaalin funktio on oikeastaan kolmenlainen, eli totta kai sitä voi hyödyntää havaintomateriaalina oppitunnille, eli opettaja avaa sen materiaalin, sitä käydään ihan niin kuin jopa opettajajohtoisesti yhdessä oppitunnin läpi, kun jotakin tiettyä digitaitoa harjoitellaan. Tai sitten, jos on tietenkin luokan osaamistaso ja ikäkausi huomioiden, niin voidaan antaa myös tiettyjä osaamismerkkejä ihan oppilaille itseopiskeluun. Eli sen materiaalin pitää olla niin selkeä ja itse itsensä selittävä, että se mahdollistaa myös tämän itseopiskelun. Ja totta kai kolmas aika looginen käyttötarkoitus näille yksittäisen osaamismerkkien materiaaleille on se, että opettaja itse ottaa jonkun asian haltuun, mikä hänen olisi tarkoitus sitten opettaa myös oppilaille. Eli kolmenlaista funktiota nähdään tässä yksittäisen osaamismerkin materiaaleissa. No sitten itse asiassa liittyy aika moneen asiaan, mutta liittyy muun muassa siihen, mitä Bruni Jarno kyseli tästä yläkouluosasta, niin meidän ratkaisu on se, että tämä opentuntialusta mahdollistaa sen, että me saadaan tägättyä yksittäinen osaamismerkki eri oppiaineisiin. Eli kun yläkoulun opettaja haluaa selvittää, että mitkä digiosaamismerkit erityisesti soveltuisivat hänen oppiaineensa, niin hän voi hakea täällä meidän alustalla näillä oppiainetägäyksillä, että mitkä yläkoulun osaamismerkit sopii vaikka erityisen hyvin äidinkieleen tai matematiikkaan tai vaikka luonnontieteisiin tai vastaaviin. Eli sinne on jo tavallaan valmiiksi niin kuin tehty sellaisia pedagogisia ehdotuksia tai toimintamalleja eri oppiaineisiin, erityisesti näihin yläkoulumerkkeihin, mutta toki sama myös alakoulussa. Totta kai siellä on itsestään selvää, että jos harjoitellaan jotain perustekstin käsittelytaitoja, niin kyllähän ne liittyy silloin äidinkielen kirjoitelmiin tai vaikka ympäristötiedon esitelmiin. Ja sama juttu, jos harjoitellaan diaesityksen tekemistä, niin edelleen puhutaan näistä reaaliaineiden esitelmä- ja ryhmätyösisällöistä aika luontevasti. Eli tämä on meidän yksi ratkaisu siihen, että nämä todellakin tulisivat käyttöön ja muuttuisivat lihaksi siellä oppitunneilla, niin tämä oppiaineen siinä käyminen, ja se pitää mahdollistua sitten niin kuin alustan kautta, jonne nämä osaamismerkit on julkaistu. Ja viimeinen tämmöinen perusprinsiippi tästä näistä osaamismerkeistä tai taitokartoista, niin on se, että näiden oppilaille suunnattujen osaamismerkkien sisällöt pitää ilman muuta saada myös osaksi opettajien koulutustarjontaa. Eli meillä on Salossa varsin kattava opettajien koulutustarjonta, mitä pyöritetään joka lukuvuosi. Ja ainakin mun logiikkani, eli mä oon se vastuuhenkilö, joka näitä digikoulutuksia salolaisille opettajille pitää, niin siellä toistuu
lukuvuodesta toiseen ne tietyt perussisällöt, mitkä nimenomaan nousee täältä oppilaiden osaamismerkkien sisällöistä. Eli meidän pitää tavallaan koulutustarjonnalla myöskin omalta osaltaan varmistaa se opettajien osaaminen. Ei niin, että heidän pitää itse harjoitella tai heitetään heidät kylmää veteen ja syvään päätyy näiden asioiden kanssa, vaan tarjotaan tukea muun muassa koulutustarjonnan kautta. Eli tällaisia ajatuksia, yleisempiä ajatuksia, millä perusteella lähteä kasaamaan osaamismerkkejä ja mitkä niin kuin ajatukset ja logiikat siellä osaamismerkeissä ja kartoissa pitäisi sitten toteutua. Näin niin kuin Salon näkökulmasta. Vielä muutama sana tästä alustasta. Eli niin kuin jo muutamaan kertaan tuossa viittasinkin, että se on aika olennainen osa tätä koko järjestelmää, eli mille alustalle ne julkaistaan ja millaisia toiminnallisuuksia näiden osaamismerkkien suhteen se alusta mahdollistaa. No totta kai selvää on se, että sen alustan täytyy olla helppokäyttöinen, selkeä ja sinne kirjautuminen täytyy olla helppoa. Muuten koko alusta jää käyttämättä. Mutta sitten muita olennaisia toimintoja. Just niin kuin mä sanoin, että merkkien monipuolinen luokittelu. Eli voidaan luokitella vuosiluokittain, voidaan luokitella aihepiirrettäin. Yksittäiseen merkkiin pystytään täkäämään just esimerkiksi noita mainittuja oppiaineita. Tai sitten itse asiassa opentuntialustalla toimii myös se, että siihen yksittäiseen merkkiin täkätään, että mihinkä uudet lukutaidot niin kuin osaamisalueeseen se merkki kuuluu. Ja sitten myöskin, että näitä yksittäisiä osaamismerkkejä pystyy hakemaan vaikka näillä oppiainetägeillä tai vuosiluokkatägeillä, jolloin sitten opettaja pystyy helposti etsimään juuri niitä merkkejä, jotka häntä koskettaa. Ja sitten mun mielestä aika olennainen osa on myöskin se, että se osaamismerkkien julkaisualusta tarjoaa sen mahdollisuuden tietynlaiseen osaamisen seurantaan. Opentuntialusta sitä toteutuu siis sillä tavalla, että siellä on oppilaiden itsearviointi, eli jokainen oppilas pystyy klikkaamaan niitä osaamismerkkejä ja antamaan ikään kuin kuitin siitä, että hänen osaltaan tämä merkki on käsitelty ja arvion samalla siitä, että kuinka hyvin hän sen merkin asiat hallitsee. Ja me saadaan sitten sekä niin kuin luokka että koulu että koko kaupunkitasoisesti semmoista perusnäkymää siitä, että miten näitä merkkejä on suoritettu ja miten oppilaat ovat omaa osaamistaan niissä arvioineet. Ja edelleen Janne kertoo varmaan tarkemmin, mutta myöskin tämmöinen ikään kuin tietynlaisen osaamisdiplomin, joko sähköisen tai vaikka sitten ihan printin saaminen sieltä järjestelmästä on oppilaskohtaisesti mahdollista. Ja totta kai viimeinen tärkeä elementti alustalla on se, että näitä yksittäisiä osaamismerkkiä ja sit kokonaisia karttoja pystyy jakamaan niin kuin hyvin sujuvasti myös sitten muihin organisaatioihin, ja se tämä meidän alusta mahdollistaa. Hyvä. Mulla on minuutti aikaa, niin mä nopeasti nyt näytän sitten salolaista versiota digipolusta. Eli tuolta löytyy opentuntialusta. Ja tässä on nyt auki tämä meidän TVT taitokartta, ja niin kuin näette, niin täällä on nyt vuosiluokkaistettu näkymä, eli täältä pystyy klikkaamaan aina tietyn vuosiluokan osaamismerkkilistauksen näkyviä, ne näkyy nyt sitten tässä, jokainen rivi on siis yksi osaamismerkki. Tää pystytään valitsemaan myöskin tämä aihealueittainen jaottelu, jolloin nähdään vaikka toimistosovelluksista, niin alakoulussa me harjoitellaan muun muassa tämmöisiä asioita. Ja sitten kun klikataan yksi yksittäinen merkki auki, mulla on tässä nyt itse asiassa viereisessä välilehdessäni, niin tämmöinen kolmos-nelosluokan tekstin käsittelyosaamismerkki, niin tästä päästään linkkien kautta klikkaamaan se oppimateriaali tai harjoittelumateriaali auki, ja tässä on nyt sitten ihan yksinkertainen liikennevalomalli, mitä sitten oppilas itse klikkaa, kun on merkin käynyt läpi ja sitä kautta tekee sen itsearvioinnin. Ja vielä ihan lyhyesti, miltä näyttää meidän yksittäinen ohjemateriaali. Me ollaan päädytty tuohon SWAY-alustaan, oikeastaan samoista syistä kuin mitä Rauma sit omiinsa, eli päivittämisen helppous, ja se on tiedostettu se, että näitä päivityksiä täytyy tehdä. Mutta niin kuin tästäkin materiaalista näette, niin kuvankaappauksia, lyhyitä tekstejä, hyvin rautalangasta vääntäen, hyvin yksinkertainen asia yhdessä materiaalissa, ja semmoiseen hyvin selkeään ja pelkistettyyn ilmaisuun on näissä meidänkin materiaaleissa pyritty. Näin. Mutta tässä mun osio ja heitän pallon seuraavaksi Jannelle, eli
Rusko jatkaa. Kiitos Anssi. Mehän voitaisiin tehdä hyvinkin niin, että Salo liittyy Ruskon tai Rusko Saloon, kun meillä on niin samanlainen toi rakenne tuossa meidän tässä hankkeessa, tuossa osaamiskartastossa. Ja mulla ei ole mitään dioja, mä näytän tästä ihan livenä. Eli ihan samanlainen kuin Salossakin käytetään tietty sitä samaa opentuntialustaa, niin kuin varmaan moni täältäkin tietää, niin opentuntihan on lähtenyt täältä Ruskolta. Ja minä, se on nykyään ry-pohjainen ja minä olen siinä ry:ssä, niin se on luonteva tapa käyttää sitä. Meillä on tosiaan tuo oppilaiden teknologiataitokartta ihan samanlainen kartasto. Se, mitä ehkä Saloon tuohon malliin on eroja, mitä me hankkeesta on nyt sitten pystytty, tai en tiedä, onko Salossa niin, mutta me on nyt sitten hankkeen rahoilla pystytty tarjoamaan tuutoria sinne opettajalle niin, että se opettajakin saa pienen korvauksen, kun hänen kanssa käydään niitä merkkejä läpi, mikä hän sitä tietty opettaja koskee. Ja me on tehty sellainen jaottelu, että alakoulussa mennään luokka-astetta, että koitetaan kerätä yhden koulun luokka-asteen opettajat samaan ja sitten tuutori auttaa näiden merkkien läpikäynnissä ennen kuin ne opettajat sitten sitä tuntia vetää siellä oman luokkansa kanssa. Ja yläkoulussa on menty niin, että on kerätty aineryhmä kasaan ja sitten on sen aineryhmän kanssa katsottu, että mitä merkkejä siellä sitten niin on ollut. Ja niin kuin tuossa on nyt moneen kertaan tullut Raumalta ja Anssiltakin, niin tosiaan kun näitä on aika paljon ja päivittäminen on aika hurjaa, niin meillä on sitten sellainen rakenne kanssa, että nämä merkit, mitä me on tänne tehty, niin ne on neljän kunnan yhteisiä, eli tässä opetunnissa on tämmöinen mahdollisuus, että voi tehdä samaa karttaa useiden kuntien kanssa, eikä ne tarvitse olla siis maantieteellisesti mitenkään vierekkäin, että kunhan se yhteistyömalli vaan löytyy, niin meillä on nyt Ruskon noin lähikunnat tuosta, niin sama merkistö, eli käytännössä me voidaan sitten jakaa tulevinakin vuosina merkkien ylläpitämistä ja materiaalien ylläpitämistä, niin sitten toistemme kesken, koska sehän on iso homma. Varsinkin niin kuin Salossakin oli tehty ja Raumallakin on tehty, niin on tehty paljon materiaalia sinne oppitunneille. Et jos mä nyt tuosta nyt näytän jonkun, otetaan tuosta nyt vaikka kutosluokasta tuollainen taidetta koodissa, mikä on kuvataite ja koodauksen yhdistävä merkki, niin näähän ei ole kauhean työläitä näitä merkkien kuvauksia luoda, tai siis on toki siinäkin paljon töitä, että siitä tekee semmoisen jatkumon, että se jatkuu sieltä alakoulu ykkösestä sinne yläkoulu ysiin ja miettii, että mitkä taidot missäkin ja yleensäkin mihin taitoihin nämä merkit jaotellaan, niin onhan siinäkin kova homma, mutta sitten siinä on erityisen kova homma on toki siinä materiaalissa, mikä sitten auttaa sen merkin suorittamista siellä tunnilla, niin kuin Anssi sanoi, että ei välttämättä tarvitse etukäteen sen opettajan hirveästi tutustua materiaaliin, vai voi siitä melkein lennossa ottaa materiaalin käyttöön ja sitten vetää se omia oppilaiden kanssa. Eli me on tehty täällä aika paljon niitä ohjeita, näitä oppituntiohjeita sillä silmällä, että siellä on paljon niin kuin oppilaille suunnattuja ohjeita. Ja on toki opettajallekin. Ja tässä opetunnissa meillä nämä ohjeet menee tänne opentuntiin, eli me ei käytetä sveitä eikä mitään semmoista tavallista dokumenttityökalua, vaan meidän ohjeet on täällä myöskin täällä opentunnissa. Ja täällä on opettajan ohje erikseen ja vähän, mitä täytyy niin kuin ennen tuntia. Että kyllä tietysti toki hyvä niin kuin vähän on tutustua näihin merkkeihin ennen oppituntia, ennen kuin menee. Et täällä on tiettyjä valmisteluja, mitä täytyy tehdä. On se sitten tulostamista tai välineiden hankkimista tai jotain muuta. Mutta sitten täällä on, mä otan nyt vaikka tuosta tuon tehtävä kakkosen, niin täällä on aika paljon sassattu siihen, että näitä opiskelijan ohjeita on täällä paljon. Ja niitä on sitten jaoteltu tämmöisiin eri tehtäviin, että se yksi merkki jakautuu tämmöisiin erilaisiin tehtäviin. Ja sitten nämä tehtävät on tehty nimenomaan niin, että nämä on niinku oppilaille suunnattuja tehtäviä. Ja varmasti on niin, että kun jos me nyt muistelen tuosta suunnilleen, mitä meillä olisi Ruskolla, niin olisikohan meillä joku 80 merkkiä ehkä. Ja sitten niihin liittyviin materiaaleja on vielä enemmän, niin toki siinä on opettajillekin varmasti siis paljon uutta.
eikä voi olettaa, että nämä ensimmäisten vuosien aikana niin kuin opettajat oppii kaikki, mutta mä jotenkin uskon siihen, että jos nämä materiaalit on riittävän laadukkaat, niin kuin Anssikin tuossa sanoi, että ne pitää olla hyviä, niin sitten se opettajan osaaminen kasvaa kyllä siinä samassa, kun oppilaat näitä tekee ja se opettajakin siellä tunneilla sitten auttelee niitä oppilaita ja katsotaan yhdessä ohjeita, niin muutamia vuosia kun niitä vedetään, niin se varmaan sitten se osaaminen sitten kehittyy. Ja uskoisin, että nämä tehtävätkin, jotka on tehty aika pienellä porukalla tai ruskolla, niin varmaan ne tehtävätkin siitä kehittyy eteenpäin. Että ei ne ensimmäisen kerran varmastikaan tule vielä valmiiksi ja hyväksi, mutta päivitetään niitä. Mä myöskin ruskoa sitten tässä hankerahan avulla, niin on pystytty palkkaamaan ihan tältä ruskokunnan ulkopuolisia tekijöitä myöskin, mitkä tulee nyt tekemään varsinkin tuonne taito- ja taideaineisiin, niin uusia merkkejä. Ja tuonne chattiin mä laitonkin on tämän ruskon merkistön ja siellä on vielä keskeneräisiä merkkejä kyllä jonkun verran, mutta on se sitten valmiitakin. Jos mä nyt tuosta muuten avaan lyhyesti, tästä Anssi mainitsi, että voidaan täkätä tätä merkkiä sinne uusiin lukutaitoihin, niin täällä on tosiaan nyt tämmöinen uudet lukutaidot, mihin laitetaan niitä, mitkä siellä uudet lukutaidot sivuilla on. Eli TVT:n alapuolella on niitä erilaisia taitotavoitteita tai osioita ja median alapuolella on omat ja sitten on vielä se ohjelmointi. Niin tällainen nyt sitten täkätään tänne merkkeihin ja niin kuin Anssi sanoi, että sitten saadaan semmoinen raportti aikaiseksi, että miten niitä merkkejä on suoritettu. Meillä vielä ihan semmoista diplomia täältä opentunnista saa. Tuli jostain, että ääni ei kuulu, mutta onkohan mä, ilmeisesti se kuuluu varmaan kuitenkin, on tuossa ainakin, mikki näyttäisi olevan auki. Tosiaan toi semmoista varsinaista vielä diplomia meille ei ole, mutta toivottavasti sellainen saadaan sitten tulemaan tuossa lähiaikoina. Sitten oli puhetta tosiaan sit yläkoulun jutusta ja niistä merkkien, niin kun, että miten se yläkouluhomma hoidetaan, niin siihen mä oon tosiaan samalla tavalla koitettu vähän satsata niin kun alakoulussakin. Eli täältä löytyy tällainen suodatus, että voi suodattaa aineita. Et tästä voi katsoa sitten vaikka matikka ja vaikka vain pakolliset, niin tuolta yläkoulun puolelta varsinkin sieltä löytyy sitten näitä tiettyjä merkkejä tuohon tiettyyn aineeseen liittyen. Ja me on jaoteltu niitä merkkejä tuossa, siellä pystyy laittamaan pakolliset ja valinnaiset ja kaikki, niin täällä on sitten tuollainen vaihtoehto, mistä voi sitten ruveta opettaja. Että nuo pakolliset on meillä sellaisia, mistä me on sovittu, että ne suoritetaan luokka-asteella ja sitten kun ne on aineeseen täkätty, niin sitten se on tavallaan se yläkoulussa juttu, että miten kaikki oppilaat saa. Ja toki tämä siirtymävaihe on tässä se hankala, että miten sitten, kun tätä on vaan vasta tämän lukuvuoden aikana oikeasti niin kuin enemmän isommalla volyymilla suoritettu, että mitä sitten noin 9-8-7 luokkalaiset suorittelee noita kaikkia alakoulun merkkejä, mutta siinä täytyy vähän sitten nyt osata luovia. Anssi puhuu yhteenvedosta. Mä näytän tuosta lyhyesti jonkun yhteenvedon. Eli täällä on, meillähän on erilaisia karttoja, mutta tämä on nyt yksi kartta, niin se tuosta varmastikin kohta tulee tuohon noin näkyviin. Eli tämä on se yhteenvertoraporttinäkymä tällä hetkellä, minkä tämä tuottaa kunnalle. Että tähän tulee myöskin semmoisia vielä parempia käppyröitä, että voi vähän yleisemmin katsoa sieltä kunnasta. Mutta jos mä nyt otan tuosta jonkun koulun ja otetaan vaikka joku päivittää, tuossa vielä otetaan tuosta joku luokka-astekin vielä, niin tällä tavalla me pystytään niin kuin sieltä hävisi tuo laukulan koulu. Tällä tavalla me pystytään noita katsoa sitten nyt raportteja vielä tarkemmin ja tuolta pystyisi katsoa sitten ihan luokkatasollakin. Ja tuolta näkee vähän noita määriä, miten ne oppilaat on itse arvioinut ja sitten jos painaisi tuosta linkistä, sitten näkee myöskin ihan nimet, että miten millaisia oppilaita sitten on esimerkiksi siinä tuossa tarvitsee apua vielä. Noin, ja oppilashan näkee näitä samalla tavalla näitä juttuja, eli kun siinä on se itsearviointi laitettu, niin oppilas näkee se itsearvioinnin heti sitten tässä yleisnäkymässä, että oppilaalla on tavallaan ihan samanlainen näkymä kuin opettajallekin. Ja tuossa on vielä sitten noin luokka-asteet. Meillä on osa merkeistä sellaisia, että ne on useammalla kuin yhden luokka-asteella, niin ne on tuotu tähän lähinnä alakouluun opettajia varten näkyviin, että sitten voi katsoa, että
okei, että tämä joku merkki on ykkös- ja kakkosvuosiluokalla, niin sitä ei välttämättä siinä ykkösvuosiluokalla tarvitse vielä suorittaa. Tällainen on tuo rakenne. Sitten siitä yhteisöllisyydestä vielä, niin nyt mä voisin täältä ihan livenä, mä kävin sellainen vähän vakoilemassa etukäteen, niin että Salossa esimerkiksi oli yksi hyvä, tai siis monta hyvää merkkiä, mutta en ehtinyt katsomaan kuin yhden merkin. Ja otetaan tuosta paikkakunnat, kartat ja Salo. Noin. Eli täällä on näitä nyt sitten, mä pystyn katsomaan Salonkin merkkejä ja hakemaan niitä. Mä otan tässä nyt jonkun esimerkiksi ja täältä kun mä avaan tuon merkin, niin näitä pystyy tosiaan sitten kopioimaan näitä merkkejä. Eli jos tämä on sellainen hyvä merkki, niin mä voin valita sen tänne meille Ruskolle tai sitten meidän niin kuin yhteisiin merkistöihin tämän samaisen merkin. Et se olisi ihan mahtavaa kyllä, koska näissä on tosiaan kova homma ja meilläkin on vielä niin kuin paljon tuossa kesken tuottamista ja on osa niistä uudet lukutaidot aihealueista, mitä ei ole vielä käsitelty niin, tai ehditty tekemään oikeastaan sitä ergonomian juttua ja siellä on muutakin semmoisia mediataitojuttuja, mitä meillä ei ollut niin kuin etukäteen valmiina, niin niissä on vielä jonkun verran hommaa. Joo. Jos mä jätän vaikka, onko sinne tullut chattiin jotain kysymyksiä? Kiitokset Salolle ja Ruskolle esityksistä. Ja kyllä tänne on tullut kysymyksiä ihan jo Salon esitykseenkin sieltä lähtien. Jos pystytte kumpikin olemaan näihin vastailemassa, niin täällä on Katja kysynyt, että miten Salo sitouttaa opettajat. Oppilaille olisi hyvä olla digiä koko lukuvuoden aikana sopivasti ja jatkuvasti, jotta homma automatisoituu. Voiko joku ope laistaa hommasta kokonaan ja kuka tätä valvoo? Joo, erinomainen ja olennainen kysymys. Tämä on nyt itse asiassa käynnissä oleva lukuvuosi, on tavallaan ensimmäinen ehjä lukuvuosi, milloin meillä on nämä osaamiskartta kokonaisuudessaan alakoulussa käytössä. Niin kyllä me vielä aika silkkihansikkain edetään tässä asiassa, mutta toki, kuten tuossa Jannen kanssa todettiin, niin kyllähän me päästään tuolta alustalta aika selkeästi katsomaan, että minkä koulun oppilaat on itsearviointeja tehneet ja miltä koululta ne sitten ehkä mahdollisesti puuttuu. Se hyvä puoli tässä raportoinnissa ja tämmöisessä osaamisen seuraamisessa toki on, mutta että pyritään silti välttämään tämmöistä sovellivalvoa mentaliteettiä, että mieluummin hyvän kautta kuin tälleen kontrolloiden. Eli tukemalla, kouluttamalla asiaa ihan rehtorikokouksissa ja erinäisissä muissa tapaamisissa niin kuin esillä pitämällä, niin pyrimme siihen, että pikkuhiljaa niin nämä merkit tulisi yhä enemmän ja enemmän käyttöön. Siitä on samaa mieltä Katjan kanssa, että totta kai pitkin lukuvuotta pitäisi näitä asioita pitää esillä. Et ei sille, että pidetään yhden viikon teemajakso ja sitten loppuvuosi mennään ilman näitä. Tällä tavalla. Ja nyt siellä tuli näköjään Terolt kysymys, jos vastaan siihen vielä. Eli tosiaan just niin kuin Janne äsken näytti, että jos ihan Tero menet ilman kirjautumista opentunti.fi ja sieltä hakutoiminto ja sitten, no jos mä pistän sen, sopiiko sen verran, tässä on nyt minuutti aika, niin nopeasti pistän näyttöjakoon. Eli nyt mä oon ihan ilman kirjautumista tässä opentunnissa sisällä, niin tuolta hakutoiminto ja sitten valitaan ei suunnitelmat, vaan osaamiskartat ja paikkakunnaksi Salo. Niin sitten sieltä tulee toi meidän ainoa julkinen, eli tämä meidän alakoulun TVT-taitokartta, mikä sitten laajenee hyvin nopeasti yläkoulun kartaksi myös. Tässä nopea vinkki tuohon. Joo, Ruskolt löytyy sama ja siellä meillä on oppilaille ja sitten on opettajillekin ja monennäköisiäkin karttoja siellä ihan julkisesti kaikki. Ja sitten tuosta raportoinnista vielä, niin me raportointi on alun perin kehitetty siihen, että opettaja voi katsoa, esimerkiksi ottaa uuden luokan alakoulussa vaikka nelosluokan opetettavakseen, niin sitten voi katsoa, että miten ne ykkös-kolmosen merkit on suoritettu, että ei siihen isovelivalvojärjestelmään, vaan lähinnäkin apuvälineeksi ihan sille opettajallekin. Kiitokset ja voin puolestani vastata vielä Katjalle hyvään huomioon siitä, että jokainen hanke paikallisista hankkeista suunnittelee tehtäviä ikään kuin tahollaan.
näihin uusien lukutaitojen kuvauksiin. Ja tietysti tuo hankkeille yksin omaan, niiden omaan työskentelyyn suunnattu Miro-alusta voi olla semmoinen paikka, mihin ehkä tuoda sitten luonnoksiakin ja sieltä samalla pystyy peilailemaan ja näkemään vähän, että mitä muualla tehdään. Että se on varmasti niin kuin hankekunnille tässä suositeltava alusta, mutta se on tosiaan hankekuntien käytössä tokikin vain sitten tässä kohtaa. Mutta sieltä niitä materiaaleja sitten valmistuu ja viimeistäänkin aoe.fi-palvelusivustolla ovat sitten kaikkien käytettävissä. Nyt täällä ei tainu enää olla muita kysymyksiä. Kiitokset kovasti Jannelle ja Anssille erittäin kiinnostavasta, inspiroivasta, innostavasta esityksestä.